lähetyksen jälkeiset terveiset täältä Svatomundista, jossa me on oltu lomailemassa muutamia päiviä. Atlantin valtameri näkyy tuolla takana ja aallot on aivan mahtavat. Kesäloman alku saa kaikki huulaantumaan niin isot kuin pienet, ja niin kävi ainakin Aapon opettajalle, joka kävi tanssimaan kuin kesäloma alkoi. Tässä pienet näytteet tanssivasta opettajasta. Svakopissa oli merivesi 16 asteesta, mutta ei se paljon meininkiä haitannut. Tämän paikan löysi Jakob Gauss vuonna 1498 jonnekin sinne päin. Ja hän löysi näköjään samalla muutaman suurkenkin. No niin, tien päällä taas tällä kertaa täällä Onipassa Hankelan perheen kotona, ja tästä jatketaan Onajeenan lähetysjuhlille, jossa on aika lailla suomalaista porukkaa, myöskin lähetysseuran juhlamatta porukkaa. Ja kohta saatte myös kuvaterveiset Onajeenasta. Muutama tuhat kilometriä takana likainen auto, ryytynyt mies, purettavaa tavaraa ja väsynyt joukko. Mutta joka tapauksessa reissu oli oikein hyvä ja kiva on taas kotiin tullut. Let's keep in touch.